Onks tää 2 niitä? Joo. 2. Paitsi tuota toista pystyy hittaa. Mut tätä jätkää ei. voi hittaa. Vexer vs MC. Mitä? No tossa. Onks sillä... Venää. Nyt nää Tuolla. tulee. Vittu kun toi yksi tyyppi kokee hyökkää tällä hetkellä mun kimppuun. Tiimaaks noin 2? Näet sä näet? Onko jo nyt se näkyy? Nyt. Joo, kyllä tosta näkyy se. Näet sä?